Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Ensimmäinen 10. Nyt Taini jälleen keskushyökkäjän paikalla. Taini lähtee heittokuvioon ja häntä haetaan. Just Taini ja touchdown! 6-7. Just Taini ei ole paljoa palloa kiinni ottanut. Tämä on hänelle vasta toinen kiinniotto tällä kaudella. Eli enemmänkin juoksupelin miehiä hän on ollut. Mutta nyt hän löytyy sieltä keskeltä kenttää yllättävänkin vapaana. Ja tuloksena Saintsin ensimmäinen touchdown. Kyllä, siinä Taini lähtee itse asiassa suoraan tuosta, ei edes tee mitään blokkihämäystä, vaan lähtee suoraan siihen heittokuvioon ja Roiko jää ehkä hieman ihmettelemään, että mitä tapahtuu ennen kuin kääntyy perään. Pennanen on siinä myöskin mukana, mutta tehtävissä kun apuja ei tuolta sisäpuolelta keskeltä kenttää tule. Nyt Ilari Laine potkaisemaan lisäpistepotkua. Ja se blokataan ja päästäänkö se vielä palauttamakin kahden pisteen arvoisesti? Ei päästä, kun suomalainen pudottaa pallon. Siitä olisi 2 pistettä tosiaankin ollut porvoolaisen tuloksena. Ja tämän tuloksena on nyt sitten 0 pistettä kummallekin. Ja peli on 6-7. Pisteestä kiinni. Mielenkiintoista, kun se pallo lähtee pomppimaan tuossa kentän pinnalla, jos se näkkiä saa siitä poimittua, niin nopeasti siellä ei ole ketään takana ja juostaan sitten, jos vaan jalassa vauhti riittää ihan tuonne toiseen päätyyn saakka. Tässä tosiaan se on Pennanen, joka on siinä keskimmäisenä tukimiehenä, joka kääntyy perään, ei Roikon suinkaan, kuten äsken sanoin. Ja lukee hieman väärin, ton asettuu väärin ja sieltä sitten Roiko yrittää tulla tilanteeseen vielä safety-apuna. Tässä vielä tämä blokki, sieltä laidasta tullaan ja Juha-Pekka Suomalainen on päästä siitä pallon palauttamaan pohjiin. Se on 2 pistettä puolustavalle joukkueelle tuossa tilanteessa, kun siellä myöskin sitten kuvan ulkopuolelta kerrottakoon, että Ilari Laine on vähän loukannut itseään, mutta kävelee kyllä ihan omin voimin kentältä pois, eli ilmeisesti mistään pahemmasta ei ole tuossa kyse. Siinä blogin yhteydessä ilmeisesti Laineen ylhäällä ollut jalka aiheutti hänelle pienen, siihen osuttiin ja aiheutti hänelle pienen tämmöisen kiertymän ja tuli siitä aika ikävän näköisesti alas.